Kari Kattopatrollista, moi! Ollaan täällä Äänekoskella pesemässä Klubitalon tiilikattoa ja meillä on tämmönen vähän yli 300 neliöinen tiilikatto tässä käsittelyssä tällä hetkellä. Ja meille tulee usein semmoisia kysymyksiä, että voiko tiilikattoa pestä painepesurilla ja nimenomaan korkeapainepesurilla. Mä ajattelin, että mä näytän teille tässä katto-olosuhteessa ihan suoraan, että miltä se näyttää ja mitä sille tiilille tapahtuu. Mulla on myös mukana yksi tätä alkuperäistä tiiltä oleva yksi uusi tiili täällä, niin tehdäänpäs pieni koepesu ja katsotaan. No niin, tiilet on pesty ja tempastaanpa siitä vielä muutama tiili käteen ja katsotaan miltä se näyttää. Otetaan tosta yksi likainen tiili kanssa. Tässä näkyy nyt likainen tiili katolta suoraan miltä se näyttää. Ja siinä on jäkälää, sammalta, kaikki tää musta on nokea ja tuommoista kaikkea likaa mitä on tullut. Ja pesun jälkeen se tiili näyttää tämmöseltä. Etureunat ei ole vielä kunnolla pesty, mutta niin kuin yleensä siitä lähtee kaikki tää lika pois. Ja nähdään, niin se tiili ei kyllä mihinkään siitä vaurioidu. Väri mikä siitä lähtee tulee siitä, että aurinko ja ilmansaasteet on polttanut tämän pinnan semmoiseksi, että siitä lähtee väri. Kaikissa tiilissä on alkuperäinen maalikyntä, kaksikerroksinen maalikyntä. Tässä on myös tää uusi tiili, mitä pesin, niin ei siitä lähde maali eikä mikään, että kyllä se kestää painepesuun ihan hyvin. Ei mitään, me ruvetaan nyt töihin ja kiitos kun katsoit. Moi!